No niin, valmistaudutaan jatkamaan. Jos kahvitteluiltanne tulisitte tänne pöytien ääreen, niin aloitetaan näitä pienryhmien tuloksien käsittelyä. No niin, ryhmä 1. Meillä oli aiheena harvinaissairaan hoitopolun ja hoitoprosessin selkeyttäminen. Ja osa-alue oli kolmonen, jossa kommentoimme toimenpide-ehdotus 5 ja 6. Harvinaissairauden hoitopolun selkeyttäminen ja harvinaissairauksien yksikkö yliopistollisiin sairaaloihin.
Toimenpide-ehdotus 5. Harvinaissairauden hoitopolun selkeyttäminen. Virtaviivaistetaan harvinaispotilaiden diagnoosin ja hoitoon tähtäävää polkua ja tehdään tätä tunnetuksi. Suositellaan hoitopassin laatimista ja oli yksi prioriteeteista. Toimenpide-ehdotus 6. Harvinaissairauksien yksikkö yliopistollisiin sairaaloihin. Jokaisen yliopistolliseen sairaalaan perustetaan harvinaisten sairauksien yksikkö, jossa toimii harvinaisten sairauksien koordinaattori ja moniammatillinen työryhmä. Ja oli myös toinen prioriteeteista. Tässä oli meidän kysymykset. Miten harvinaissairaana näet hoitopolun ja hoitoprosessin eri toimintayksiköiden välillä? Miten hoitopolku toimisi parhaiten harvinaissairaan kannalta? Millainen hoitoprosessi harvinaissairaalla pitää olla? Indikaattorit. Harvinaissairaiden hoitopolku tiedotettu terveydenhuollon ammattilaisille. Hoitopassi sähköisessä järjestelmässä. Terveyskeskuksesta työterveyshuollosta pitää päästä nopeasti eteenpäin. Hoitopolulle pääseminen on avainasia, johon pitää löytää ratkaisuja. Hoitopolkua ei tule ymmärtää kulkemaan vain terveydenhuollon sisällä. Vammaispalvelut, Kela, työeläkelaitokset, järjestöjen palvelut ja henkinen tuki, vertaistuki koetaan tärkeinä. Asennemuokkaus ja muutos saatava aikaan. Ei ole varaa olla lähettämättä eteenpäin, jotta ei tuhlata resursseja moninkertaisilla käynneillä väärissä paikoissa. Palveluiden saamisen, käyttämisen diagnoosisidonnaisuus. Kun ei diagnoosia, vaikea saada esimerkiksi sairauslomaa. Monen erikoisalan osaamisen yhdistäminen tarvittaessa yksittäisen potilaan hoidossa tärkeää, jotta kokonaisvastuu on tietyssä paikassa eikä potilaalla itsellään. Diagnoosin asettamisvaiheessa oma prosessi, diagnoosin saaneilla oma prosessi. Hoitovastuu, hoito- ja palvelusuunnitelmien laadinta harvinaisyksikössä tai osaamiskeskuksessa. Harvinaissairauksille tehtävä niin sanottu käypä hoitosuositukset esimerkiksi terveyskorttiin lääkärin tietokantoihin, jotta terveydenhuoltohenkilöstölle saadaan käytännön työn avuksi jotain perustietoa. Vastuu näiden tuottamisesta osaamiskeskuksilla ja harvinaisyksiköillä. Huomioitava elämän eri vaiheet tiedon tuottamisessa, esimerkiksi diagnoosin tekeminen epätyypillisessä iässä. Hoitopassiin kehitettävä moderni sähköinen ratkaisu. Esimerkiksi eurooppalaiseen sairaanhoitokorttiin lisäsiru, kortti toimii Euroopassakin. Passiin mukaan myös linkit lisätietoon. Potilaan pitää saada passin tiedot käyttöönsä, mikä on huomioitava teknisessä toteutuksessa. Uudet indikaattorit, perustetut harvinaisten sairauksien yksiköt, nimetyt harvinaisten sairauksien koordinaattorit. Moniammatillisuus hyvä asia harvinaisten sairauksien yksikössä. Toiminnan jatkuvuuteen erityinen huomio, ei voida laskea liikaa yhden osaajan varaan. Miten varmistetaan, että jokaiseen yliopistosairaalaan perustetaan harvinaisten sairauksien yksikkö? Vaarana on eriarvoisuus, jos harvinaissairaudet eivät kiinnostakaan riittävästi. Keskittäminen voi säästää resursseja. Kansallinen keskittäminen tiettyyn keskukseen tai yksikköön. Rajat ylittävän hoidon vaihtoehto luontevinta kirurgisissa hoidoissa, samoin jos kyse on jostain erityislaitteesta hoidossa. Lähetekäytännöt määritettävä selkeästi, jotta eivät estä hidasta liikkumista hoitopolulla suoraan perustasolta osaamiskeskukseen. Keskittäminen myös Kelan hoitamissa etuuksissa, kuntoutus, erityishoitoraha ja niin edelleen. Rajat ylittävän hoidon järjestelyt. Hoidon saaminen diagnosoituun sairauteen. Entä jos lähdetään hakemaan diagnoosia Euroopasta? Miten korvausjärjestelmä toimii? Harvinaiset sairaudet edellyttävät erityistoimia palvelujärjestelmässä, jotta oikeus laadukkaaseen hoitoon ja kuntoutukseen toteutuisi yhdenvertaisesti. Tämä koettiin erittäin tärkeänä. Erityistoimien tarpeellisuus ydinviestinä terveyden ja sosiaalitoimen ammattilaisten ja opiskelijoiden koulutukseen. Asennemuokkausta. Tässä oli meidän ryhmän osallistujat. Ja nämä olivat näitä ajatuksia, jotka meillä heräsi siinä ryhmässä. Jos on kysyttävää, saat kysyä. Tai kommentoitavaa. Ehdottaisin tässä vaiheessa, että jos katsotaan nämä ryhmien
tuotokset läpi ja sitten lähdettäisiin vähän keskustelemaan. Sopiiko se kaikille näin? Että kaikki saa tämän esiintymisvuoron täällä, muuten voi jäädä sille viimeiselle ryhmälle, ettei jääkä tarpeeksi aikaa. Mä lainaan Maisa sitä konetta. Juu, saa. Odota vähän. Mä laitan sen sulle. Mä laitan sen sulle tässä jo ääni. Kiitos. Joo, Ja työryhmä 2, meillä oli aiheena nämä harvinaissairauksien osaamiskeskukset, eli kuuluu tähän osa-alueeseen 3, parempaa ja tehokkaampaa terveydenhuoltoa harvinaissairaille. Ja toimenpide-ehdotus siellä on varsinaisena toimenpide-ehdotuksena tässä ohjelmassa on nämä harvinaissairauksien osaamiskeskukset. Ja perustetaan Suomeen EU-kriteerit täyttäviä harvinaisten sairausryhmien osaamiskeskuksia sekä kansallisia osaamiskeskuksia. Tässähän on nyt niin, että niitä voi tulla kahdenlaisia, että kaikki näitä EU-kriteereitä täytä. Eli täällä nyt sitten, mitä pitäisi, se tavoite oli tuo, mitä tuolla jo äsken kerrottiin. Ja sitten mitä pitäisi tehdä? Aloitetaan osaamiskeskusten perustaminen Suomeen. Osalla osaamiskeskuksista strategia EU-Servin kriteerien täyttämiseksi, selkeä verkosto, tieto-osaamiskeskuksista, osaamiskeskukset jakavat osaamista. Ja taloudelliset resurssit on nyt täällä sitten se edellytys tietysti. Ja tämmöinen ryhmä meillä täällä oli Katri Karlsson, Maria-Liisa Punkari, Oili Haapanen, Sanna Lehtokoski, Pirjo Mattila, Pihlajansalo Johanna, Laila ja Jorma Rynä ja Virpi Tanskanen. Ja näin siellä sanotaan siellä ohjelmassa, tässä luonnoksessa, nimettäessä osaamiskeskuksia ilmoittautumisten perusteella kuullaan kaikkien sairaanhoitopiirien, erikoisalojen edustajia ja asian kuuluvaa potilasjärjestöä. Eli sieltä pitäisi nyt sitten löytää linkki niihin potilasjärjestöihin. Osaamiskeskusten nimeämiset valmistelee harvinaissairauksien koordinoiva keskus, jonka johtokunnassa yliopistosairaalat ja potilasjärjestöt ovat edustettuina. Osaamiskeskukset nimeää STM. Tämä koordinoiva keskushan oli nimenomaan semmoinen erillinen perustettava keskus, joka keräisi kaiken, olisi tällainen linkki sitten kaiken kaikkiaan niin kuin tämän ohjelman kasassa pitämisessäkin, näin mä sen on niin kuin hahmottanut tuolla ohjausryhmässä ja paljon muutakin se on. Ja tavoitteena siellä nyt on kirjattu, aloitetaan ohjelmakaudella harvinaissairauksien osaamiskeskuksien perustaminen Suomeen, osalla osaamiskeskuksista strategia EU-Servin osaamiskeskuskriteerien täyttämiseksi, terveydenhuoltojärjestelmässä selkeä verkosto, osaamiskeskusten, yliopistosairaaloiden, keskussairaaloiden, perusterveydenhuollon välillä. Kaikilla terveydenhuollon tasoilla on tieto harvinaissairauksien osaamiskeskuksista. Osaamiskeskukset jakavat osaamistaan kaikille terveydenhuollon tasoille. Perusterveydenhuollosta ihan sieltä alkaen. Ja nämä oli nyt sitten mitä näitä indikaattoreita, millä näitä nyt sitten mitataan ja mitä pitäisi tehdä, niitähän nämä myöskin on. Perustetut harvinaisten sairauksien osaamiskeskukset.
tietokanta osaamiskeskuksista, että jossain on sellainen tieto. Ja lähetteiden määrä, eli paljonko sinne nyt lähetteitä tulee, niin se kertoo nyt sitten mittaria tietysti myöskin toiminnasta. Joo, ja me keskusteltiin nyt sitten, että kun siellä luki näin, että osaamiskeskusten perustamisen seurauksena kustannuksia säästyy turhien lääkärikäyntien sairaalahoitojaksojen vähentyessä. Näkökulmaa me haluttaisiin muuttaa tämmöisen positiivisempaan potilasohjauksen hoidon tehostuessa sekä hoitovirhekustannusten vähentyessä. Ja sen sijaan sanotaan turhat lääkärikäynnit, sairaalahoitojaksot, niin puhutaankin, että hoito tehostuu ja potilasohjaus tehostuu ja hoitovirhekustannukset vähenee. Mietittiin kovasti, mä tietysti kerron Ohrystä terveiset, että on kartoitettu sitä taustaa, että mitä osaamiskeskusta on olemassa, mutta nyt tietysti tälle kentälle se tieto ei ole tarpeeksi hyvin varmasti tullut, se on totta, että minkä tyyppisiä osaamiskeskittymiä Suomessa on. Siitähän me aika paljon keskusteltiin, muistan vieläkin sen värikkään keskustelun, käytiin Ohryn kokouksessa ihan alkuvaiheessa, että pitäisikö sitä miten laajasti kartoittaa, ja sitä kyllä sitten kartoitettiinkin. Joo, ja sitten miten rohkaista ja velvoittaa eri toimijoita yhteistyöhön, eli siellä puhutaan paljon siitä, että esimerkiksi nyt sitten kolmas sektori on myöskin mukana, on yksi mahdollinen näissä osaamiskeskusten perustajana, tai mukana perustamassa yhdessä mutta että miten se rohkeus siihen yhteistyöhön nyt saadaan ja toimiva kommunikaatio. Sitten pohdittiin tätä rakenteellisuutta, rakenteellinen jatkuvuus, että nyt jo hajautetaan sitä asiantuntijayksikköä aika lailla, niin tässä tulisi niin kuin vielä se tietotaito entisestään hajoaa, että jos näitä, tässä on se sellainen vaara piilee, että hajoako se nyt sitten vielä enemmän. Miten turvataan osaamiskeskuksen osaaminen jatkossa, eli siellä pitäisi olla sitten, ettei siellä ole se, kun siellä puhuttiin esimerkiksi yksi asiantuntija on usein tosiaankin sellainen itsessään osaamiskeskus, mistä me puhuttiin myöskin Ohryssä jossain vaiheessa kokouksissa, että tosiaan se tuki pitäisi olla laajempi ja se ei voi sen yhden ihmisen varassa olla, että hän tarvitsee siihen kyllä tukea ja apuja sitten. Ja siellä on tämä asiakasraati on yksi tällainen foorumi, joka on suunnitteilla sinne, kun lähdetään näitä suunnittelemaan osaamiskeskuksia. Ja on kirjattu sinne kansalliseen ohjelmaan se, että osaamiskeskuksien suunnittelu ja toteutus- ja arviointivaiheessa on kolmas sektori mukana. Se on siellä kirjattu ja sitten mietittiin tuossa noin, että kyllä tämä kolmas sektori olisi sellainen voimavara ja resurssi myöskin sitten siinä, kun lähdetään tekemään niitä osaamiskeskuksia. Ja meillä oli niin paljon, nyt alkaa iltapäivä, mä huomaan, että tässä tulee asiaa niin paljon, informaatioähky on. EU-tason osaamiskeskusten yhteydessä ei työskentele vain lääkäreitä ja hoitajia, vaan myös muiden alojen ammattilaisia, terapeutteja ja sosiaalityöntekijöitä. Sen pitäisi kattaa diagnostiikka, lääketieteellinen hoito, kuntoutus, sosiaalipalvelut. Tämä on hyvä huomata sitten. Sanokaa Helmut, jos mä en jätä nyt sanomatta jotain. Tuntuu, että on. Mä korjaan tässä vaan, sehän on sieltä suoraan se lause ja tuo seuraava on sitten se kommentti siihen. Joo, justiin. Joo, kato nyt. Mä oon niin paljon tämän tekstin kanssa tekemistä, tulee jo sokeus. Joo, eli kuntoutus on semmoinen, mitä on niin kuin siellä Ohryssakin mielestäni aika vähän pohdittu. Ja mä jotenkin aina pysähtyin siihen, että se saataisiin niin kuin siihen hoitoprosessiin mukaan jotenkin. Ja se toimintakyvyn arviointi, että
että toimintakyky on se oleellinen asia. Että jos me vaan arvioidaan sitä, että oireet pysyy kunnossa ja muuta, mutta että miten se ihminen niin siinä arjessa selviää, että se on se, mikä tulee niin täältä harvinaissairaalta. Ja sitten tosiaan niin kuntoutus pitää saada oikeaan aikaan. Ja sitten tämä on tietysti se, että se yhteistyö toimimaan erityisvastuualueen Kelan vakuutusyhtiöt. Tämä kuka sitten näitä maksaa, että mistä jokainen tietää, miten kuntoutuskuviot menee, että ensinnäkin on vaikea joskus päästä kuntoutukseen. Päätöksiä saa odottaa. Joo, sitten me pohdittiin niitä tavoitteita, että tavallaan niin kuin sanoinkin tuossa ryhmässä, että ohjausryhmän kokouksissa siellä on jossain vaiheessa livahti jossain keskustelussa, että kyllä me nyt ainakin tähdättäisiin semmoisen, että semmoinen yksikin saataisiin tässä 2014-2017 perustettua. Mietittiin sitä, että olisiko rohkea tai urhea tai rohkea vähän laittaa tämän tavoite vähän optimistisemmaksi, että se yksi saadaan perustettua. Se on tietysti kirjoitettu juuri sillä silmällä, kun tämä taloudellinen tilanne näin. Jaakko varmaan tähän voi sanoa oman sanansa myöskin. Vois ajatella näin. No sitten tämä, että kaikilla terveydenhuollon tasolla on se tieto näistä osaamiskeskuksista, että ne on olemassa. Siinä on sitten se huoli tietysti, että kulkeeko se tieto, tehdään se tietokanta. Ja kaikki terveydenhuollon tasot sais sen tiedon sitten. Että joskus se nettimaailma voi olla semmoinen, että meillä on niitä paljon eri paikkoja siinä, missä sitä tietoa on. Mutta löytääkö ne sitten sen, joka sitä tarvitsee? Velvoite lähettää se harvinainen asiakas eteenpäin. Usein saattaa olla niin, että käykin niin, että et sä pääsetkään eteenpäin, että se lääkäri päättää, että hän ei nyt lähetä sinua eteenpäin. Mahdollisuus pitäisi järjestää sitten, että ihan oikeasti että jonkunnäköinen potilasvalituskin siitä saadaan sitten ne resurssit asianmukaisesti käyttöön. Jos osaamiskeskus on, niin sitä myös käytetään. Joo, ja sitten tämmöistä siitä lähetteiden määrä verrataan suhteessa esiintyneisiin tapauksiin. Joo, tämä oli jollainhan niitä mitataan ihan konkreettinen, että jos osaamiskeskuksen tulee tietty määrä lähetteitä, niin silloin sitä myöskin käytetään. Oliko tässä, puuttuuko täältä joku sana? Voi olla, tehtyjen konsultaatioiden määrä voi ilmaista, miten osaamiskeskus nähdään ja tunnetaan. Eli jos siinä on riittävä määrä niitä konsultaatiopyyntöjä, niin sitten näin se menee tietysti. Autaksen maissa tässä on nyt tämmöinen, onko osaamiskeskuksessa mahdollisuus? Mitä tuossa on? Onko tuosta joku lause? Katkesko siinä joku lause? Ja sitten mä vastaan nyt, joo. Mulla on mikrofoni. Joo. Tässä pohti työryhmä sitä, että osaamiskeskuksen sisällössä nyt kun ruvetaan tätä järjestämistä suunnittelemaan, eli kun tulee tämä uusi työryhmä, niin mietitään sitä, että kuka se on se, että kun 5000 diagnoosin osaamista ei kenelläkään ole, eli tosiaan se, että miten pystytään erottelemaan se todellisen tiedon, joka tarvitaan tästä sairaudesta, ja sitten se tieto, mikä tulee kriisityöskentelyssä, kun tulee diagnoosi. Mm-hmm. Eli heti ei tarvita huippuasiantuntijaa joka asiaan, kun mietitään sitä ihan perus terveydenhuoltoon tai erityisvastuualueella olevan ihmisten kanssa. Pitää olla vain osaava ihminen kohtaamiseen. Ja sitten kun tarvitaan sitten konsultaatiota tämän sairauden tai tilan tai vamman kuntoutuksessa, hoidossa, niin sitten on tämä osaamiskeskusasia, että ymmärretään myös tämä perusasia. Mm-hmm. Joo, eli yhteydenotto puhelimen kautta me mietittiin tämmöistä palvelevaa puhelinta, että onko mahdollista, että osaamiskeskus voisi käyttää sellaista, kun e-lääkäreitäkin on ja verkossa voisi kysyä jotakin, että onko se niin kuin
potilashan ei sinne ota tietenkään tähän instituutioon välttämättä ollenkaan yhteyttä. Näin. Oliko paljon isoja asioita siinä? No niin, sitten vaan. Seuraava ryhmä 3. Aihe on sosiaalisen tuen ja kuntoutuksen kehittäminen, potilaiden kokonaisvaltainen tukeminen ja osallisuuden vahvistaminen. Anteeksi, nyt ei näy tuolla. Joo, tulee. Sanoi jo vaan äiti. Anteeksi, voitko puhua hieman lähempänä mikrofonia? Okei, no niin. Aiheemme on siis sosiaalisen tuen ja kuntoutuksen kehittäminen, potilaiden kokonaisvaltainen tukeminen ja osallisuuden vahvistaminen. Tekniikka vähän tuossa odottaa vielä. Siellä on vaan virusmerkki väsyttää. Onko se se? Okei, otetaan Joo, me vaihdetaan kone. onnistutaan. No niin, nyt. Selvä. Sosiaalisen tuen ja kuntoutuksen kehittäminen. Tavoitteet. Yhteistyö terveys-, sosiaali- ja kuntoutuspalveluiden välillä tiivistyy. Palvelusuunnitelma moniammatillista osaamista vaativille. Tietoa ajanmukaisista kuntoutus- ja sosiaalipalveluista. Tässä on meidän ryhmä. Eskonen Riikka, Helenius Armi, Ilonen Milla, Jäskeläinen Joni, Lindeval Jussi, Myllys Kirsi, Nykyri
Elina, Putkonen Miina, Tulento Heikki, Sarin Sirpa, Kalmari Sanna. Keskustelua oli paljon. Mikä kansallisen ohjelman ehdotuksessa on hyvää, huonoa, kehitettävää? Yleistä. Koko kansallinen ohjelma, kuten myös tämä kohta, tuntuu liian medikaaliselta ja ylhäältä alaspäin tulevalta. Harvinaiset ovat toimenpiteiden kohteita. Esim. Harvinaissairaudesta kärsivä potilas ja potilaiden osallistuminen ja voimaannuttaminen sen sijaan, että puhuttaisiin ihmisestä itsestä lähtevästä osallistumisesta. Voisiko alussa määritellä, että puhutaan vain harvinaissairaista, ei potilaista? Tehdäänkö ohjelmasta selkokielinen versio? Harvinaisten sairauksien koordinoivia keskuksia ei voi jättää vain yliopistosairaaloiden vastuulle, tarvitaan valtion määräystä ja vastuunottoa. Ehdotettu moniammatillinen työryhmä asiakkaan hoidossa ja nimetty henkilö asiakkaalle erittäin hyviä asioita. Samoin yhteistyön tiivistäminen eri tahojen välillä. Tarvitaan erilaisia konkreettisia esimerkkimalleja yhteistyöstä. Tietosuoja-asiat ja asiakkaan oikeudet huomioitava moniammatillisen yhteistyön tiivistyessä. Sitten puhuttiin sosiaalista tuesta. Sosiaalinen tuki nähdään ohjelmassa vain järjestelmälähtöisenä. Yhdeksi tavoitteeksi tulisi kirjata sosiaalinen tuki perheeseen, työhön, opiskeluun, harrastuksiin ynnä muu. Huomioiden se, että harvinaiset saattavat tarvita tavallista diagnooseista poikkeavia tukimuotoja pystyäkseen osallistumaan. Sosiaalisessa tuessa huomioitava myös psykologinen tuki ja harvinaissairaiden läheisten tuki. Voitaisiinko pelkän sosiaalisen tuen sijaan puhua psykososiaalisesta tuesta? Merkittävä sosiaalisen tuen antaja on järjestöt ja sitä kautta muun muassa vertaistukitoiminta. Järjestöjen rahoitus tällä hetkellä hankalaa, sillä harvinaisryhmät ovat pieniä ja yhdistysten oltava valtakunnallisia, jolloin tukea ei tule esimerkiksi kunnilta. Ratkaisuja järjestöjen toimintojen mahdollistamiseen tarvitaan. Ohjelmassa esiin nostettu palvelusuunnitelma on hyvin tärkeä, mutta ei saa jäädä vain paperiksi, vaan tultava myös käytäntöön. Asiakkaan asiantuntemus kuultava vahvasti erilaisia suunnitelmia tehtäessä. Aito kohtaaminen. Mitä asiakas tarvitsee, ei vain mitä on tarjolla. Ennaltaehkäisevät ja oikea-aikaiset tukitoimet päätöksen saamiseen tarvittaisiin aikarajat. Kuntoutus. Kelaan tarvitaan harvinaissairauksien asiantuntemusta. Kelan kuntoutuspalvelujen suunnitteluryhmissä pitäisi olla asiakasnäkökulma jo palveluja suunniteltaessa ja kaikissa vaiheissa. Pelkkä jo olemassa olevia palveluita arvioiva asiakasraati ei riitä. Kelan standardit, esimerkiksi sopeutumisvalmennus ja kuntoutuskurssit, eivät istu harvinaisryhmiin. Harvinaisilla tarve diagnoosikohtaisiin kuntoutuskursseihin sekä asiantuntevaan yksilökuntoutukseen. Kuntoutuksen ennakoivuus ja oikea-aikaisuus kirjattava ohjelmaan. Paperityötä helpommaksi ja päätökset nopeammiksi. Olisi hyvä selventää, mitä kuntoutuksella ohjelmassa tarkoitetaan. Harvinaisilla usein tarve monipuoliseen kuntoutukseen, esimerkiksi musiikkiterapia, ratsastusterapia ja niin edelleen. Sitten on vielä tiedon levitys. Tietoa kokoava taho on hyvä asia. Kokemuskoulutuksen merkitys tiedon levityksessä tärkeää. Tarvitaan oppaita, jotka on suunnattu eri alojen ammattilaisille. Tiedon saamisessa huomioitava ammattilaisten lisäksi myös harvinaisten itsensä saama tieto, esimerkiksi lapsille suunnattu, nuorille suunnattu ja selkokielinen. Kiitos.
Niin, me vedetään ryhmä 4 lyhyesti ja ytimekkäästi ihan niin kuin tässä. Okei. Kiitoksia. Eli ryhmä 4 on ollut tämmöinen, ajatellut asiaa hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi ja johtuen siitä, että meillä on näin iso aluekin vielä tässä ollut käsittelyssä. Eli osa-alueena on ollut koko kansallinen ohjelma. Ja harvinaissairaan sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmän toimivuus suhteessa kansallisen ohjelman suunnitelmaan. Eli en lähde tässä lukemaan näitä ohjelmatavoitteita ja muita, vaan mennään suoraan aiheeseen. Ja tässä on ryhmän jäsenet ja kiitänkin kaikkia oikein hyvästä panoksesta. Olitte tosi tehokkaita. Kiitos. Ja melkein lopussa voidaan antaa aploditkin. Mitä hyvää näet kansallisessa ohjelmassa? Kokoaa kaikki eri osa-alueet yhteen. Tiedon löytyminen helpottuu. Potilasjärjestöjen mukaanotto merkittävää. Eri diagnoosiryhmien välisen tasavertaisuuden parantuminen. Lopputulos hyödyttää niin ammattilaisia, viranomaistahoja kuin harvinaissairausryhmiä. Mitä heikkouksia havaitsit kansallisessa ohjelmassa? Ohjelman toimeenpanon suunnittelu on haastavaa. Alueellinen epätasapaino, puhutaan Suomen eri lääneistä, sairaanhoitoalueista ja niin poispäin. Koordinoivan tahon määrittely. Tiedon kulun ja tietojärjestelmien puutteet. Viranomaisrooli, vastuu sinne, minne se kuuluu. Potilastietojen yhden ja tarpeen mukainen kirjaaminen. Mitä kehitettävää vielä kansallisen ohjelman osalta havaitsit? Yhtenäinen tieto, yhden luukun periaatteella. Ajan puute ammattilaiskohtaamisissa. Tieto kootusti saatavilla. Tietokantapohjien kehittäminen. Selviytymispaketti. Tällä tarkoitetaan sellaista, saat tiedon, että esimerkiksi oli epilepsia, tuossa otettiin esimerkiksi, ja tulee ajokielto. Mutta on se mukava saada tietää siitäkin, että olet oikeutettu taksiseteliin tuona aikana. Rahoitus, medianäkyvyys. Kuka päättää, milloin tarvitaan erityisasiantuntijuutta? Onko ammattilaisilla tarpeeksi tietoa? Kuunnellaanko harvinaissairaan tai läheisen asiantuntemusta? Eli aika lailla samoja kysymyksiä, mitä on tullut tässä jo aikaisemminkin esiin. Ja kun meillä aikaa jäi vielä, niin otettiin tänne vielä tämmöinen jokerikysymys. Miten haluan ja osaan vaikuttaa itse harvinaisena tai harvinaisenomaisena? Kokemustiedon ja oman asiantuntijuuden esiin tuominen. Esim. Kokemuskoulutuksen hakeutuminen. Oman viestinnän selkiyttäminen. Pidetään asiat ja tunteet erillään. Osallistumalla oman alueen kansalaisfoorumeihin, eli oma aktiivisuus. Oman tukiverkoston puutteet, kompensointi. Vertaistukea yli diagnoosirajojen. Tässä nyt niin kuin meni Kristiina apua. Tämä viimeinen kohta tarvitsee varmaan vähän avausta. Joo, eli toi viimeinen kohta tarkoittaa näitä todella
aliharvinaisia, joita kun tukiverkostoja ei ole, jos on vain muutama ihminen esimerkiksi täällä Suomessa, niin puhuttiin, että myös muut diagnoosit saattaa sopia myöskin vertaistukijoiksi. Tai sitten mietittiin myös sitä, että haettaisiin niitä vertaistuki-ihmisiä sieltä niin kuin oman maan rajojen ulkopuolelta. Kiitoksia. Hetkonen, täältä nyt jäi. Meillä oli täällä yksi slaidi, mutta onko se sitten hyvin täältä hävinnyt? Oli joo. Joo, mentiin kaikki läpi. Kiitoksia. Ja kiitos ryhmä 4. Ryhmä 5. Noin. Musta ennen vaikka yksi muistaa kohti ei. Hei vaan kaikille. Mun nimi on Sami Kaivos ja mä tulen Harvinaiset verkostosta. Ja mä toimin meidän ryhmän 5 kirjurina, sihteerikkönä, mutta meidän puheenjohtaja Anu Herala joutui lähtemään muualle täältä. Niin mä esitän tässä meidän ryhmän sitten yhteenvedon ja terve vaan myös sen kotikatsomoihin. Toivottavasti yhteys on hyvä ja kuulette nämä esitykset. Toi meidän ryhmä 5 kattoteema oli tämä harvinaissairaan ja potilasjärjestöjen osallisuuden vahvistaminen. Me peilattiin sitä tämän kansallisen ohjelman osa-alue 5, eli potilaiden kokonaisvaltainen tukeminen ja osallisuuden vahvistaminen. Siellä oli tämä toimenpide-ehdotus numero 13, potilaiden osallisuuden lisääminen, mikä oikeastaan oli sitten se meidän tarkastelukohteena. Pyrittiin sinne sitten löytämään kehitys, ehkä ideoita, parannusehdotuksia, jotakin konkreettista. Katsotaan, miten onnistuttiin. Tuossa on vielä tuo meidän ryhmä osallistujat. Siis kun kuunnellut näitä muita esityksiä ja miettii noita meidän tulevan nyt, mitä tässä esityksen niin kuin tuloksia, on jotenkin poikkeuksellisen niin kuin yhdenmukainen tämä konsensus tässä yhteisössä tänään, eli nämä kaikki jotenkin tukee toisiaan ja hirveän niin ristirastiin menee, mutta kaikissa on jotenkin sellainen samanlainen viesti, mikä on toisaalta hirveän hyvä ja varmaan myös sit sinne kansallista ohjelmaa, toimenpideohjelmaa tekeville, niin antaa myös ihan selvän viestin tietyistä asioista. Tuo toimenpide-ehdotus 13 oli kirjattu näin, että potilaat, heidän läheisensä potilasjärjestöt osallistuvat paremmin harvinaissairauksia koskevan päätöksentekoon ja palveluiden suunnitteluun. Sieltä löytyy 5 tavoitetta, joista me oli puheenjohtajan kanssa valittu 3 tavoitetta ja käännetty ne tähän ikään kuin kysymysmuotoon. Ja pyrittiin näiden kysymysmuotojen kautta sitten löytämään sinne ihan konkreettisia hyviä ehdotuksia, joilla sitten ministeriöstä käsin näitä voidaan toteuttaa. Ja saako harvinaista sairautta sairastava hänen läheisensä sekä ammattihenkilöstö riittävästi tietoa sosiaali- ja terveyspalveluista? Ennen kaikkea, kuinka tätä tilannetta tulisi ja voisi parantaa? Hirveän monessa kysymyksessä tämä kulminoituu se, että
harvinaisella pitäisi olla joku sellainen oma luottotyöntekijä, on se sitten sosiaalityöntekijä tai kuntoutusohjaaja, joku asianajaja, kuka osaa hoitaa, tietää kuinka näitä asioita hoidetaan. Me kaivattiin myös tällaista esimerkiksi sairaanhoitopiireittäin, nyt oli kyse ihan sosiaalityöntekijästä, ammattihenkilökunnan, eli näitä edellä mainittuja ammattiryhmiä, niiden tietoa on selvästi lisättävä tulevaisuudessa. Hoitopolut on niin hyvin erilaisia, vaatii erityisasiantuntijuutta, että selvästi ammattihenkilöstö tuolla sosiaali- ja terveydenhuollossa ei pysty vastaamaan niihin erityiskysymyksiin. Ja tästä tulee ikäviä tietokatkouksia ja ihmiset ei ohjaudu oikeisiin paikkoihin. Yksilöllinen palvelusuunnitelma ja perheiden huomioiminen kokonaisuutena on tärkeitä asioita tässä. Rakennetaan alueellisia harvinaisten yhteisöjä, ikään kuin jonkinlaisia tukikeskuksia. Ei lähdetty hirveän tarkkaan määrittelemään, mitä nämä voisi olla, mutta näette tässä tämän ajatusmaailman, johon selvästi oli tarvetta. Esimerkiksi tämmöisiä sairaanhoitopiirin vastuullisia, joka kokoaa yhteen paikallisen harvinaisten yhteisön. Päätarkoitus on enemmän näistä arjessa selviytyminen, ei hoito. Tämä on jotain sellaista, mitä järjestöt eivät ehkä pysty tai eivät muusta syystä järjestä, mutta missä tavallaan informaatio välittyy erilaisista hoito- ynnä muuta kuntoutusmahdollisuuksista. Tämä tarjoaa myös pienille diagnoosiryhmille, kellä ei ole ollenkaan näitä yhdistyksiä, väylän löytää vertaistukea ja saada tietoa eri palveluista. Eli jonkunlaista tämmöistä yhteisöllistä toimintaa, joka olisi hyvin läheisessä yhteistyössä osaamiskeskusten kanssa. Tiedon saanti on turvattava perheelle, läheisille ja sosiaaliselle verkostolle, muun muassa ensitiedon päivin tapaamisin ynnä muuta, mutta tärkeää on huomioida, että potilasjärjestöillä on oma vastuunsa tästä, mutta se ei saa olla ainut. Kun puhuttiin tiedon levittämisestä, niin mä hyppään tuohon viimeiseen pampullaan, eli luotettava, selkeä, esteetön tietokanta harvinaissairauksista. Tämä toistuu tässä kansallisessa toimenpideohjelmassa, se on toistunut täällä, sitä selvästi tarvitaan. Tietoa on paljon, sitä ei kukaan voi kiistää, mutta se on monella eri kielellä, se on rikkonaista, eri lähteissä, myös epäluotettavaa ja vajaata hyvin usein. Kelaan pitää myös mennä riittävästi tietoa harvinaisuudesta. Ja tässäkin selvästi korostui se, että jokainen ryhmästä on ollut tekemisissä, meidän ryhmästä on ollut tekemisissä Kelan kanssa, ja kyllä se sama epätietoisuus siellä asioiden käsittelyssä vallitsee. Nämä tilanteet on monesti niin haasteellisia, että hakemusten käsittely on aivan mahdotonta niin sanotusti maallikko, perustiedon varassa, eli tämmöistä niin kuin harvinaisosaamista, tuntemusta kaivataan. No, saavatko potilaat ja heidän läheisensä osallistua palvelupolkujen suunnitteluun tällä hetkellä? Ja ennen kaikkea, että vaikka saavatkin, ne varmasti saavat, mutta kuinka tätä osallistumista tulisi ja voidaan kehittää tulevaisuudessa, esimerkiksi seuraavan 4 vuoden aikana. Tarpeet on hyvin erilaisia sairaudesta, vammasta ja niin poispäin riippuen. Potilaiden pitää pystyä paremmin määrittelemään, mitä he itse tarvitsevat. Ja se onnistuu toki ainoastaan sillä, että heidät huomioidaan näissä prosesseissa. Ja tuossa tuli hyvin esille, että monilla harvinaissairauksilla on joku selvä, ilmeinen, itsestään selvä tarve johonkin palveluun. Mutta entäs sitten, kun on hyvin tuntemattomia sairauksia, mitkä ei välttämättä näy päälle päin, esimerkiksi jonkun apulaitteen tarpeena tai näin, niin silloin on hyvin vaikea alkaa välttämättä asiasta tuntematon ihminen hirveästi määrittelemään, vaan tästä tarvitaan sen potilaan, perheen, kaikkien läheisten kuuntelemista ja tehdä yhdessä sitä työtä. Maksusitoumusten saaminen toiseen asiantuntevaan hoitopaikkaan ei toteudu hyvin. Tätä pitää katsoa hyvin niin kuin EU:n mittakaavasta tätä asiaa.
Ja potilaiden omat ehdotukset hoidosta ja hoitopaikassa tulee huomioida paremmin. Eli tämä menee ehkä miten tätä palvelupolkua voidaan kehittää. Näitä maksusitoumuksia tulisi myöntää paremmin niihin yksiköihin, joissa tarjolla on parasta mahdollista hoitoa. Ja ennen kaikkea tulisi määritellä myös niin, että vaikka hoidot eivät ole täällä kotimaassa niin sanotusti tämmöisen peruspalvelun piirissä, että kun pääsee yliopistolliseen keskussairaalaan, niin sitä olisi heti siellä tarjolla. Ulkomailla on paljon hoitokeinoja, mitkä ei meillä välttämättä ollenkaan käytössä, mutta niin kuin globaalisti todettu hyödyllisiksi. Mutta niin kuin me tiedetään, että tämä on niin kuin hankala tematiikka, mutta tämä pitäisi olla niin kuin erityisen tarkastelun kohteena. Näille myöntämiselle pitää olla selvä aikaraja. Ennen kaikkea hylkäämiset tulee käydä sen asianosaisen ja hänen omaisten kanssa läpi. Selvästi on havaittavissa tämmöisiä epäselviä tilanteita. Ne aiheuttaa stressiä ja epäluuloa ja ne on niin kuin ennen kaikkea luo tämmöistä epäoikeudenmukaisuuden ilmapiiriä. Ja Tikakohta on tämmöinen kolmas taho ohjaamassa potilaita ja ammattilaisia yhteen. Ja tässä on taas tavallaan peräkuulutaan sitä tiettyä henkilöä, ketkä auttaa näissä harvinaisemmissa tapauksissa. Ja viimeinen lause on hirveän tärkeä, eli tämä, että pitää huomioida potilaiden oma asiantuntijuus, ne tiedot ja kokemukset, mitä heillä on. Edelleen koulutuksen ja asiantuntemuksen lisäämistä. Ja tämä viimeinen pampula, eli tämä ammattiryhmien rajapinnat tulee selkeyttää ja samalla toimintaa yhdenmukaistaa. Tästä hirveästi tuli keskustelua ja tuli ilmi, että tämä niin tässä eri ammattiryhmien rajapinnat ei ollenkaan selkeä, että missä vaiheessa joku X-työntekijä ottaa yhteyttä Y-työntekijään tämän tietyn harvinaisen ongelman tiimoilta. Ja viimeinen käsitelty kysymys oli tämä, onko tarpeellista, että potilasjärjestöjen mahdollisuus vaikuttaa palvelurakenteiden kehittämiseen kasvaa millä keinoin. Ja tietenkin on ihan itsestään selvää, että se on tarpeellista ja sitä ei varmaan niin kuin millään tavalla tule kyseenalaistaa, mutta millä keinoin. Ja meillä nousi niin kuin aivan spontaanisti yhteistyön vahvistaminen esille tässä, että kun nyt puhutaan potilasjärjestöistä ja kuinka he vaikuttavat, niin potilasjärjestöillä pitää olla selvä yhteinen päämäärä, agenda ja hyvä yhteistyö, jotta asioita tapahtuu. Ja tuossa se on kiteytetty muutamaan lauseeseen. Kiitos, tämä oli ryhmä 5 yhteydenotto. No niin. Tämä tekee jotenkin ihan pysäyttää ja tekee hiljaiseksi. Ihan valtava määrä asioita on tullut esiin näiden ryhmien esityksistä. Ja eiköhän anneta kaikille ryhmille oikein kunnon aikomat aplodit vielä kerran. No niin, nyt sitten meillä on ihan mainiosti, kuulkaa, mehän ollaan olleet tehokkaita. Meillä on tässä tunti periaatteessa jäljellä aikaa, eli nyt meillä on mahdollisuus keskustella ja nyt mä avaisin tämän keskusteluvaiheen ja mun tekisi ihan nyt mieli, olisiko Jaakko Yrjö Koskinen, olisitko valmis vähän nyt kommentoimaan ajatuksia tässä vaiheessa? Oikein mielelläni antaisin sulle nyt puheenvuoron ihan ensimmäisenä. Kiitos. Tässä tuli paljon tärkeitä ehdotuksia ja niin paljon, että tuli ihan mieleen, että pitäisikö tämä ohjelma kirjoittaa ihan uudestaan. Mutta ajattelin tässä mainita ihan yhdestä asiasta, että tässä nyt on niin kuin haasteena osittain se, että tätä meidän palvelurakennetta ollaan uudistamassa ja 40 sairaanhoitopiirejä ei enää olisi.
lähitulevaisuudessa. Toisaalta sitten ensi vuoden alusta, ensi vuoden alusta potilaat saa vapaammin hakeutua erikoissairaanhoitoon yhteisymmärryksessä oman lääkärinsä kanssa. Tämä ei siis tarkoita sitä, että voisi niin kuin vapaasti valita, että mille tasolle erikoissairaanhoidossa hakeutuu, mutta että maan sisällä niin kuin samalla erikoissairaanhoidon tasolla pitäisi voida vapaammin valita. Tästä siis tulee kuitenkin keskustella tämän lähettämän lääkärin kanssa. Sitten pelastusdirektiivi tässä astuu voimaan myöskin Suomessa samaan aikaan tämä tulee lisäämään mahdollisuuksia hakeutua ulkomaille hoitoon. Nämä on sellaisia asioita, jotka tässä tulisi huomioida, että toimintatavat tulee muuttumaan. No niin, nyt olisi oikein mielellään. Kiitos Jaakko näistä kommenteista ja tuntuu oli ihan vaikuttunut tästä kommentista, että jos tuo ohjelma kirjoittaa uusiksi, että ollaan värikästä keskustelua saatu aikaiseksi. Sehän tämän päivän tarkoitus todellakin on ollut, että hienoa näin ja on tosi tyytyväinen tästä, että ministeriön edustajana ajattelet näin tai ohjausryhmän edustajana myös iloinen siitä. Niin, avaisin nyt tähän keskusteluun. Onko vielä, nyt näyttää, että nyt vähän jo katselen täältä, että vähän väsähtäneekin kasvoin. Me ollaan niin paljon annettu ulos, mutta nyt olisiko jotain semmoista, että nyt jaksaisitte vielä hetken keskustella. Kuka haluaisi jotain kommentoida tässä? Onko nyt jäänyt jotain kaihertamaan mieleen? Meillä oli tässä työryhmässä puhettakin just tästä vuodenvaihteessa tulevasta muutoksesta, että saa valita sen saman tason hoitopaikan. Mutta tosiaan siellä on edelleen se ongelma, että se pitää tehdä yhteisymmärryksessä sen lähettävän lääkärin kanssa, ja jos sieltä lähettävältä lääkäriltä ei harvinaisen sairauksen tapauksessa sitä yhteisymmärrystä löydy. Eli heillä ei ole tietoa eikä halua lähettää, vaikka potilas sitä pyytää. Eli siinä mielessä just tämä kansallinen ohjelma, osaamiskeskukset, siitä tiedottaminen ja sitten myös se velvollisuus, että on niinku velvollisuus käyttää näitä osaamiskeskuksia, niin se on tosi tärkeää tämmöisissä tapauksissa. Ja jossain vaiheessa itselläni tuli mieleen tuossa ryhmän keskustelussakin me sivuttiin sitä, että miten saadaan taattua se, että kaikki se arvokas tieto, mitä meillä on, niin kuin esimerkiksi harvinaiset sairaukset, miten se löytyy. Me eletään tätä sähköisen maailman aikaa, mutta jotenkin tuntuu välillä siltä, että kun se ihminen itse menisi sinne paikalle kertomaan asioista, nyt kun viittaan esimerkiksi kokemustietoja ja muuta, niin se jotenkin, ettei se jää sitten vaan, että meillä tuli vaan mieleen, se oli tämmöinen, niinhän siinä ei tule käymään, että tietokanta osaamiskeskuksista. Mutta entä jos illusorisesti kävisikin niin, että kukaan ei tiedä niiden olemassaolosta autosta? Tämmöinen on ihan mahdollista, koska kaikki tieto tahtoo jäädä sinne jonnekin. Hienot tietopankit jää jonnekin ja kukaan ei tiedä, että ne on olemassa. En mä tiedä, onko teillä yhtään tämmöistä, yhdyttekö yhtään tämmöisiä ajatuksia? Joo, siellä on. Mä olisin näistä osaamiskeskuksista vielä sen, että tässä esityksessä jotenkin jäi kalskahtamaan se, että osaamiskeskuksiin voisivat olla yhteydessä vain terveydenhuollon yksiköt. Minusta olisi hyvin tärkeää, että osaamiskeskuksissa olisi valmiutta toimia myös suoraan potilaskontaktien tullessa tiedonantajana, eli siellä olisi NS-neuvontapuhelin tai joku tämän sorttinen palvelu, että se ei rajoittuisi pelkästään siihen, että sinne vaan lähetellään potilaita ja sieltä lähetellään terveydenhuollon sisällä
tietoa jonnekin. Niin tämän osaamiskeskuksen olemassaolo on ehkä enemmänkin kysymys siitä, että mitä se osaamiskeskus tarjoaa. Osaamiskeskus tarjoaa jollekin tietylle sairausryhmälle osaamista, mutta sitten jos on, niin kuin tässä tuli viitattua näihin harvinaisia, että kun on niin vähän väkeä, että ei ole mitään osaamiskeskusta, mistä saa apua, niin mitä tämmöiselle sitten on tulevassa mallissa olemassa? Ohjausryhmässä oli siis ideoitu, että olisi tämmöisiä harvinaisten sairauksien yksiköitä, yksi kussakin yliopistollisessa keskussairaalassa. Ja ne olisi niitä potilaita varten, joilla on harvinaisiin sairauksiin liittyviä oireita, mutta ei selkeästi semmoista viitettä yhteen erikoisalaan, johon sitten potilas voisi suoraan lähettää. Et ei ole tarkoitus, että tämmöiset yksiköt toisaalta niin katsoisi kaikki lähetteet, jotka koskevat harvinaisia sairauksia, vaan niitä tämmöisiä niin kuin väliinputoajatapauksia, jotka ei ole niin selkeästi esimerkiksi korvalääkärille tai silmälääkärille lähetettäviä. Toisaalta sitten on potilaita, joilla tarvitsee niin monen erikoisalan asiantuntemusta ja jonkun pitäisi kantaa koordinaatiovastuu tai tämmöinen kokonaisvastuu näistä potilaista ja nämä harvinaisten sairauksien yksiköt voisi toimia tällaisena. Vastasitko mä kysymykseen? Joo. Täällä on verkon kautta, chatin kautta tullut Maarit R. nimiseltä henkilöltä tämmöinen kommentti, että Tampereella olevan lihastautien tutkimuskeskuksen hyödyntäminen harvinaisten lihassairauksien diagnosoinnissa saatava koko maan kattavaksi oikeudeksi. Tällä hetkellä tuntuisi vain eteläisen Suomen sairaanhoitopiirit hyödyntävän kyseistä keskusta. Ja tuohon sivulle näistä, kun näitä eri osaamiskeskuksia tavallaan on jo olemassa olevissa yliopistollisissa sairaaloissa. Eli tietenkin niitä pitää hyödyntää, oli ne sitten Oulussa tai Helsingissä tai Tampereella tai missä hyvänsä. Eli ei lähdetä rakentamaan mitään uutta raskasta organisaatioa jo olemassa olevien keskittymien lisäksi, vaan hyödynnetään sitä osaamista ja niitä paikkoja, joita on, ja tuetaan sitä toimintaa. Eli tämä oli just siinä meillä yhdellä kalvolla, mitä ajettiin takaa, että kun tällä hetkellä kun on tämmöinen tietämättömyys ehkä tulevista muutoksista ja just näistä sote-asioista sun muista, niin nyt hajotetaan jo sitä hyvää pohjaa monessa paikassa. Eli se on voinut olla vuosikymmeniä niin kuin ehkä käytännössä toteutuksessa, mutta ei ole ollut tätä hallinnollista mallia eikä ole ollut mitään EUn ohjausta siihen. Mutta nyt kun ollaan semmoisessa hämäännystilassa, niin ollaan hajottamassa sitä ja siitä pitäisi saada mahdollisimman pian mun mielestä viestiä näille sairaanhoitopiireille ja näille yliopistollisille sairaaloille, että ettei niitä nyt lähdettäisi hajottamaan sitä jo olemassa olevaa, vaan että sitä lähdettäisiin tukemaan. Ja tosiaan, että valtakunnalliseen käyttöön nimenomaan nämä jo olemassa olevat paikat. Niin, saanko näitä kommentit on perään. Eli käytännössä siis niin, että nykyiset
nämä erikoissairaanhoitopisteet, niin meillä olisi jokaiseen harvinaiseen sairauteen olemassa rekisteri, missä kerrotaan, että tätä sairautta ensisijaisesti hoidetaan tuossa piirissä. Toisin kuin se rajoitus, eikö vaan? Joo. Joo, tuohon aikaisempaan kommentoisin tosiaan tuolla meidän ryhmässä, kun meillä oli se osaamiskeskuksen teema, niin tosiaan ohjausryhmässäkin on puhuttu paljon siitä, että ja se aiheuttaa myöskin tätä, niin kuin Jaakkokin taisi siinä omassa alustuksessaan tänään viitata siihen juuri, että aiheuttaa myöskin ristiriitaa sitten, että missä se osaaminen sitten pitäisi keskittää Suomessa, että kun on kaksi paikkaa, joka on tiettyyn harvinaisuuteen erikoistunut esimerkiksi, niin voi olla, että siinä tulee sitten hankaluuksia, kun osaamiskeskuksikaan ei voi niin kovin montaa olla sitten ainakaan samaan liittyen. Mutta lisää kommentteja vielä. Näyttää siltä, että tämä yleensä täällä työryhmissä on pakerettu siis niin ahkerasti, että mä näen sen ilmeistä ja kasvoista. Onko näin? On. Kyllä. Siis niin. Tämähän on ihan hämmästynyt. Niin, Jaakko. No, jos tässä ei nyt tule enempää kysymyksiä tai kommentteja, niin mä kuitenkin itse olisin kiinnostunut kuulemaan vähän enemmän tuosta kolmosryhmän esittämistä ajatuksista, jotka tuntui minusta hyvin tärkeältä ja siinä näytettiin niin kuin, saavan kiinni jostain ihan oleellisesta, joka liittyy siis siihen, että ei puhuttaisi niinkään potilaista, vaan tämmöisestä harvinaissairaasta, joka olisi tämmöinen aktiivinen toimija, joka niin kuin osallistuisi paitsi oman hoitonsa suunnitteluun, niin myöskin koko hoitojärjestelmän kehittämiseen. Mä en sen tarkemmin osaa muotoilla tätä kysymystä, mutta mä vaan pyytäisin kerran vielä ryhmän edustajaa ihan selostamaan tätä vähän yksityiskohtaisemmin. Tosiaan sen takia, että tässä voisi olla joku sellainen näkökulma, joka auttaisi jollain niin kuin ihan olennaisella tavalla kehittämään koko tätä toimintatapaa. Ehkäpä minä sitten avaan tätä, kun tämä oli vähän minulta lähtöisin tämä ajatus. Jotenkin mä oon itse tarkastellut vammaisuutta pitkälti aina sosiaalisen vammaisuuden mallin tai näkökulman kautta, ja siinä hyvin vierasta on sellainen tietynlainen diagnoosikeskeisyys ja sellainen just medikalisaation näkökulma, josta niin kun nähdään pelkästään ne yksilön puutteet ja viat ja ongelmat, eikä välttämättä nähdä sitä, että miten järjestelmät voisikin ottaa paremmin huomioon ihmisiä. Ja sitten toisaalta aika paljon myös me keskusteltiin siitä, että täällä puhutaan just vaikka sosiaalijärjestelmästä, sosiaaliturvajärjestelmästä, tällaisesta, mutta kuitenkaan ei olla ehkä saavutettu sitä ihmisten perusarkea ja sitä sellaista, että mitä on kuulua perheeseen, mitä on syntyä vammaisena lapsena perheeseen tai miten vanhemmat saa tukea siinä kohtaa tai miten sitten kun aloitetaan koulu, mitä tapahtuu ensimmäisellä luokalla tai saadaanko ystäviä, tullaanko osaksi yhteisöä. Siis tällaiset asiat tavallaan tästä ohjelmasta aika pitkälti näyttäisi puuttuvan ja sitä me vähän sitten kritisoitiin siinä, että siihen tämä kiteytyi aika paljon. Ja sitten puhuttiin siitäkin, että toki ei ole varmaan tarkoitus luoda toista vammoa, vammaispoliittista ohjelmaa, koska sellainen meillä jo on. Mutta että jotenkin pitäisi tuoda esiin sitä, tavallaan sitä harvinaisten spesifiyttä, että mitä se tarkoittaa, että jos yleensä vammainen, mä otan esimerkiksi nyt vaikka vammainen nuori saa henkilökohtaista apua, niin sehän kuuluu ihan, se on lakisääteinen oikeus ja pitää myöntää henkilökohtaista apua, mutta sitten jos onkin kyse vaikka harvinaisesti
vammaisesta, vaikeavammaisesta nuoresta, niin voi olla, että hän tarvitseekin 3 henkilökohtaista avustajaa. Ja se on niin kuin ihan erilainen se palvelun ja tuen tarve siinä kohtaa. Ja niin kuin näitä tällaisia keissejä olisi hyvä tuoda esiin, että mitä se voi tarkoittaa. Tai että joku kuntoutuspalvelu, mikä yleensä menee jollain peruskaavalla, niin se sitten kun onkin harvinainen vamma, niin se voikin olla ihan erilaista räätälöityä palvelua, mitä tarvitaan, tai kuntoutusta. En tiedä, osaisinko avata yhtään tätä, mutta jotenkin tämä oli se lähtökohta. Joo, eli ryhmä 5 olen minä ja me sivuttiin myös noita samoja asioita, mitä tässä juuri käsiteltiin ja osittain samoista näkökulmista ja osittain vähän sitten eri näkökulmista. Ja meillä tosiaan paljon keskusteltiin tästä potilasasiantuntijuudesta tai potilaiden itsensä omaavasta asiantuntijuudesta, jota ei yleensä osata ottaa terveydenhuoltojärjestelmässä huomioon. Eli se on, paitsi että se on kokemusasiantuntijuutta, niin se on myös tietopuolista asiantuntijuutta, koska erityisesti harvinaissairas joutuu ottamaan tietopuolisesti selvää siitä omasta sairaudestaan ja usein tietää siitä harvinaisesta sairaudestaan enemmän kuin ne hoitavat tahot. Ja sitä mietittiin, että kuinka me vältettäisiin siinä potilaskontakteissa tai näihin niin kuin hoitohenkilökuntaan suuntautuvissa kontakteissa sitten tämmöinen mahdollinen kokemus potilaan besserwisseröinnistä ja tämmöisestä, että se ei tavallaan aiheuttaisi niin kuin sitten niitä ylimääräisiä lieveilmiöitä, niin puhuttiin tästä 3. osapuolesta. Eli että sen potilaan ja toisaalta sen hoitotahon välillä olisi tämmöinen 3. osapuoli, mikä tahansa se osapuoli nyt on, joka toimii ikään kuin välittävänä linkkinä ja puskurina myöskin siellä. Tuliko tässä muuta, Sami? Tästä me paljon puhuttiin, mutta tässä oli varmaan, varmaan tämä. Mä jotenkin haluaisin vielä kysyä tätä meidän ryhmän niin kuin tuumausta siitä, että me ei haluttaisi olla niin potilaskeskeisiä ja sellaisia niin kuin sairaanhoito tai jotenkin sitä lääketieteen näkökulmaa, että esimerkiksi tämä porukka täällä, niin koettekö te, että se potilas on ihan niin kuin tosi hyvä sana ja että me tehdään potilasohjelmaa vai onko tämä niin kuin, että ollaanko me yksin tämän ajatuksemme kanssa vai miten te koette sen? Olisi ryhmäläisille, tai oliko tämä Milla niin kuin kaikille täällä? Joo, kaikille. Joo. Muille ryhmille. No nyt siis toi kansallinen ohjelmahan on pohtinut sitä asiaa, että tosiaan niin kun siellähän käsitteinä, siellä johdannossahan puhutaan siitä, että halutaan puhua harvinaissairaasta ja harvinaissairauksista. Eli tämä potilaskäsite särähti korvaan jo siellä Hanasairassa aika voimakkaasti, että se tuli ihan siellä nyt mukaan sitten matkalle tähän ohjelmaan kirjattavaksi. Ja toivottavasti ryhmä on nyt tyytyväinen. Toteutumassa. Ja Jaakob Museko. Tuossa just kun eilen vielä muutin tätä lääkehoidon toimenpide-ehdotusosuutta, niin huomasin, että sielläkin mainitaan harvinaisista potilaista. Voisi niin tosiaan katsoa systemaattisesti, että siellä olisi mahdollisimman vähän puhetta potilaista ja korottaa se sana tällä termillä harvinaissairas, joka siis päätettiin tai käytännössä niin ehdotetaan, että se otettaisiin käyttöön.
Mulla on kyllä siis tuttua, että vammaisuudessa korostetaan, että puhutaan vammaisista ihmisistä ja ajatus on, että meitä vaan on erilaisia ihmisiä että pitää niin kuin mieltää meidät tämmöisinä toimivina subjekteina, jotka olemme erilaisia. Jollakin sattuu olemaan jonkunlainen toimintaa rajoittava vamma ja monilla meistä on jonkunlainen sellainen, mutta tosiaan niin tämä ajattelutavan muutos tässä varmaan on yhtä lailla tärkeä. Tässä ohjelmassahan viitataan tähän vammaispoliittiseen ohjelmaan näin poispäin. Pidetään tärkeänä, että ei tehdä päällekkäistyötä, vaan nimenomaan kun rakennetaan niitä siltoja. Ja ei se harvinnaissairas ihminen tosiaan, vaikka diagnoosia kantaa, niin koe itseään kyllä sairaaksi tai potilaaksi aina, että se vaan on. Hyvä on virkistää sitä näkökulmaa. Vielä kommentteja. Vieläkö me iltapäivän viimeiset puristukset tässä otetaan, onko jollain vielä? Meillä on siis muuten ollut täällä koko ajan tämä webinaari. Toivottavasti tämä on ollut niin jännittävä päivä, että siellä alussa jäi muutama asia sanomatta. Jäi tämä webinaari mainitsematta. Harvinaisverkosto on mahtavasti järjestänyt meille tällaisen tilaisuuden, että siellä pääsee myös seuraamaan tätä meidän tilaisuutta netin kautta. Webinaari on niin hieno sanakin, että musta tuntuu, että vaikka en nyt niin kauhean paljon vielä ole, mutta en tiedä ymmärränkö itsekään ihan tarkkaan, mistä on kysymys, mutta hieno on. Sen tiedän ja siellä on käyty myös keskustelua ja sitä on kommenttikin tuli sieltä ja on seurattu sitä siellä myöskin verkon kautta tätä meidän tilaisuutta. Sehän on, niin kuin jos ajatellaan niin kuin esteellisyyttä, niin sehän on aivan vallan mainio ja hieno asia. Asia kyllä. Joo, täällä oli 2 puheenvuoropyyntöä siellä. Joo. Pohdiskelu, eli mietiskelin tätä vammaisasiantuntijuutta ja tällaista niin liittyen näiden ammattihenkilöiden koulutukseen. Eli joissakin ammattikorkeissa ja yliopistoissa on käytössä se, että vammainen tulee itse asiantuntijana kertomaan siitä sairaudestaan. Mutta tämä ei suinkaan ole käytössä, ei varmaan edes enemmistössä, luultavasti vähemmistössä kouluja. Ja sitten myös se, että harvinaiset vammat ja sairaudet yleensäkin, niin ne on osassa poistettu kokonaan siitä opintokokonaisuudesta resurssisyistä. Mutta se, että tämä voisi olla tähän liittyen myös yksi sellainen asia, johon voi puuttua, eli just tämä koulutus ja tietoisuuden lisääminen, niin että pitäisikö se olla siellä sitten näissä opintosuunnitelmissa? Varmaankin ihan aiheellinen ja tähän koulutusasiaan myöskin kansallinen ohjelma ottaa kantaa kyllä ja ottaa sen huomioon. Ja tämähän kun ajatellaan, että tämä on tämmöinen 3 vuoden systeemi, projekti, niin tässä aloitellaan tätä ja sitten me jäädään odottamaan vaan tätä tulevaisuutta, että varmaankin ainakin on siitä jo puhetta vähän ollut, että tämä muodossa tai toisessa tämmöinen jonkun tyyppinen työryhmä sitten kokoontuu jatkossa ja seuraa tietenkin. Sehän tässä on se jatkuvuus, se idea, että onkohan siitä Jaakko menty eteenpäin siitä ajatuksesta vielä vai onko se vielä keskeisen? Mikä ajatus? Se ajatus siitä, että jatkuu sitten että tämä seuranta, ohjelman seuranta tai nämä työryhmän, tarkoitan ohjausryhmää, jatkuu muodossa tai toisessa. Ei, niin kuin mä tänä aamuna mainitsin, niin tämä on sellainen asia, joka on nyt tarkoitus ottaa esille sen takia, että aivan äsken niin kun
minulle selvisi, että tässä nyt itse asiassa ei katsota realistiseksi, että sisällytettäisiin THL:n tulossopimuksen ensi vuodelle velvollisuutta ottaa vastuu tästä harvinaisten sairauksien koordinoivasta yksiköstä. Tästä THL:n tulossopimuksesta vasta niin neuvotellaan, mutta katsottiin, että ei ole realistista tämmöisessä tilanteessa, jossa THL:n resursseja tullaan merkittävästi vähentämään, että nyt heille lisättäisiin paljon uusia tehtäviä. Tuon aikaisempaan, ennen kuin unohdan mainitsin vielä, että siis tämähän on 4-vuotinen ohjelma. Niin. Ja aikaisempaan kommenttiin liittyen koulutukseen. Esimerkiksi lääketieteellisessä on hirveän vaikea saada mitään uusia kokonaisia opintokokonaisuuksia sisällytettyä tähän tutkintoon, mutta että siis pidettiin realistisena, että johonkin tämmöiseen jo olemassa olevaan opintokokonaisuuteen lisättäisiin harvinaisten sairauksien painotusta, että siellä niin kun tehtäisiin selväksi, että harvinaisiin sairauksiin liittyy tiettyjä tämmöisiä erityispiirteitä ja miten ne tulisi ottaa huomioon, niitä asioita, mitä tässä harvinaisten ohjelmassa nyt myöskin esitetään, muun muassa tästä potilaiden tämmöistä lähetepoluista, hoitopoluista ja niin poispäin. Tähän tässä nyt ensisijaisesti pyritään tällä hetkellä, ei kokonaisten uusien moduulien sisällyttämiseen joihinkin opintokokonaisuuksiin. Joo, siellä oli vielä puheenvuoropyyntö. Taas liittyen vähän myös tuohon edelliseen puheenvuoroon, kun tuossa kakkosryhmässä tuli esille tämä, mä kirjasin jotenkin itselleni ylös, että siellä oli huoli rakenteellisesta jatkuvuudesta ja että asiantuntijuus ei voi olla niin kuin yhden ihmisen varassa. Me ollaan omassa potilasyhdistyksessä mietitty paljon tätä, että kuinka me voitaisiin turvata niitä asiantuntijalääkäreiden palveluita, koska esimerkiksi meidän sairaalan kohdalla tilanne on se, että asiantuntijalääkärit on ylikuormittuneita sekä julkisella puolella että yksityisellä puolella. Eli esimerkiksi yksityiset lääkärit sanovat jo, että eivät ota uusia potilaita vastaan. Niin me ollaan niin kun esitetty ilmaan sellaista kysymystä meidän potilasyhdistyksessä, että kuinka voitaisiin rohkaista ja kannustaa tällaiseen jonkunlaiseen mentorointiin, että nämä jo olemassa olevat asiantuntijalääkärit voisivat niin jotenkin niissä omissa yksiköissään esimerkiksi viedä sitä tietoa eteenpäin, koska näitä lääkäripalveluita tarvitaan hurjan paljon lisää. Niin, ja tämä kiristyvä taloudellinen tilanne, tai mikä nyt on ollut tässä jo pitkään, niin tuo koko ajan, tuntuu, että se tuo koko ajan haasteita lisää. Että olen kuullut tänäänkin niitä kommentteja, että kun en minä nyt ohjaa sinua eteenpäin seuraavalle lääkärille, koska täällä nyt ei ole, että täällä ei oikein ole siihen rahaa, niin se on aika, näin se vaan nyt on tämä realiteetti, että miten siihen saataisiin vaikutettua, että se jotenkin muuttuisi se tilanne sillä tavalla, että varmaankin resurssejakin on, mutta pystyisikö niitä jotenkin uudelleen organisoimaan sitten, että tulisi ehkä järkevämmin käyttöön, mikä siihen auttaisi. Tuolla on puheenvuoropyyntö, Elina. Niin, jos tuosta rahasta puhutaan, että eteenpäin ohjaaminen rahan takia ei olisi mahdollista, niin sehän on laitonta. Ei silleen saa tehdä. Et siitähän voi saada se lääkäri syytteekin.
Että se on niin kuin Suomen lain mukaan niin, että hyvää hoitoa on oikeus saada, mitä mahdollisuuksia on. Että siihen ei voida vedota, ettei sairaalalla ole rahaa. Että se pitää löytyä jostain. Se pitäisi myöskin tulla noiden lääkäreiden ja viranomaisten kaikkien tietoja, mitkä oikeudet meillä harvinaissairaalla on. Ja harvinaisesti itseäkin pitäisi ruveta tajuamaan se. Sitten oli lääkäri vastaanotolla, puhuttiin, että pienennetään lääkeannosta ja olisi pitänyt olla nauri, kun se vetosi rahaa siinä. Vaikka se ei ole edes sairaalan rahaa, kun se oli apteekista Kelaan korvattava lääke, mikä ei niinku se mitään sen lääkärin budjettiin vaikuttanut tai sairaalan budjettiin. Tai ihan yhtä hyvin toi lääkärikäynti, että saa sen lääkärin, vaan se paras asiantuntija siihen on kanssa oikeus lain mukaan. Näin. Puheenvuoro vielä on. Joo. Sitten tuosta vielä, että ei ole rahaa, niin mun mielestä on ihan käsittämätön ajatus. Mä annan esimerkin ihan oikeasta elämästä, että menee hakemaan yhtä pistosta terveyskeskukseen, jota ei siellä osata antaa. Ja sitten käy siellä 3 kertaa, ensin sanotaan, että et sä tarvi sitä, no kun menee uudestaan, niin joo, että kyllä nyt oikeasti tarvii. Niin sitten myönnetään, no oikeastaan että sen takia mä en sitä sulle anna, koska mä en osaa antaa sitä. Ja sitten sovitaan 3. aika, mihin tulee sitten tämä terveyskeskuksen ylilääkäri paikalle ja sitten oppikirjan kanssa siinä katsotaan, että no millaista nyt pistetään. Varo nyt niitä laskimoita ja valtimoita siinä. No se ensinnäkin se, että mitä se on sen potilaan kannalta kuunnella tällaista keskustelua. Mutta sitten myös se, että se on 3 käyntiä siinä, jonka maksaa siis veronmaksajat, kunta. Sen sijaan, että menee kerran sinne yksityiselle, joka on 5 minuutin vastaanotto, se pistää sen tasan tarkkaan tietää, mihin se sen piikin pistää ja sanoo, että heippa rauhaa ja homma on hoidettu. Eli tämä oli nyt hyvin pieni esimerkki, mutta ihan vastaavia on joku esimerkiksi tekonivelleikkaukset, selkäleikkaukset, joissa puhutaan sitten jo paljon suuremmista rahoista. Eli tehdään se operaatio ensin jossain, tehdään se väärin ja sitten se korjataan toisessa paikkaa. Ei välttämättä edes saada ihan kaikkia tuhoja korjattua. Et kyllä se niin pitää vähän miettiä laajemmalla näkökannalla, että mikä siinä oikeasti maksaa. Maksaako se, että hoidetaan monta kertaa ja hoidetaan väärin vai maksaako se, että menee kerralla kunnolla oikein. Oliko vielä kommentteja? Alkaako nyt olla alkaa näyttämään tännepäin ainakin siltä, että väsyneitä kasvoja, mutta me ollaan puurettu tänään niin paljon, eikö ollakin? Ei jakseta vastatakaan enää, juu. Mä vastaan, että juu. Eli tässä on varmaan aika alkaa lopetella ja mä haluan nyt tässä vaiheessa myöskin Invalidiliitolle esittää erityiskiitoksen siitä, että he varasivat tämän paikan meille ja mahdollistivat hyvin pitkälti tämän kokouksen järjestämisen. Aplodit heille. Joo, ja alkaa olla semmoinen hetki, että on aika lopetella tämä jännittävä päivä. Tämä on ollut hyvin mielenkiintoinen ja urakasta ollaan selvitty mukavasti ja ainakin tänne on välittynyt sellainen ihana innokkuus työskennellä ryhmissä ja keskustelua on riittänyt niin, että painaa jo uupumus tässä vaiheessa. Yhteiskeskusteluun ei enää riittänyt energiaa, mutta hyvä näin. Tähän on hyvä näin päin, että aika riittää mainiosti. Ja Jaakko Yrjö-Koskiselle myöskin erityiskiitos vielä, että arvokkaista kommenteista ja siitä tuesta myöskin tähän tilanteeseen liittyen. Ja erityinen kiitos jokaiselle teistä harvinaista, jotka olette tänään täällä paikalla. Aplodit vielä teille itsellenne kaikille.
Niin. Ulkomaalaisille kansliin. Yes, and I would like to thank you also, participants, Eurodis. Quite a hard day for you because our Finnish language is so different, but we are so grateful your support, and we are going to continue our discussion for a moment. Mutta kiitos vielä koko väelle. Kiitos paljon tästä päivästä. Kiitos.